No niin, ja tervetuloa tänne Arkham Horror Episode 3. Uutta roundi, uutta kujetta. Me vedettiin viimeksi loppuun toi mytoskortti, katsottiin sit juttuja, ja nyt on juttuja. Joo, ja nyt on sitten upkeep ja minä saan massiin. Sä saat taas massiin. Jenny saa yhden dollu. Yksi dollisu. Annapas niitä pikku kortti. Neljäs dollisu, niin kolme dollisu, niin saat ton vitosen sen toisella. Ei varmaan anna. Mitä? Kolme. Eikö sä saanut kaksi? Joo, mä rupesin miettimään mitä ihmettä. Heitä noppaa. No voisin mä ottaa tätä niin viisi lisääkin, niin saas toisen vitosen. Se on niin siistin näköistä, kun oli hirveästi tommosia pieniä. Mm. Sä saat katoa hirveästi isoja. Mm-hmm. Se ukkelikin näkyy. Joo, noppa. Ykkönen. No, sitten ei ollut muutakaan upkeepissä. Haluanko siirtää sliderit? Missäs mun upkeet on? Otherworldis toinen ja... Mitäs siellä tarvittiin enemmän? Onko se paitti vai villi? En tiedä, varmaan monan verran samalla. Mitä se on siinä? Kun sieltä tulee kuitenkin noita Lore ja Luck ja Sneak Speedy checkkejä kans. Mm. Ei vaan muista itse, missä tuli mitäkin. Tai tiedä. Toi muija on tuolla noin. Siellä on speedi täysin. Pitääks se sneakkaa kohja? Pitää, jos menee tonne. No eikö me pääse millään sinne? Speedi 4. 1, 2. What the fuck? Joo, enköhän mäkin näillä mene, ettei tässä oikein muuta maha ja Mandylle tosta tollanen. Ja... Eli Mandin movementti, noin. Jackin movementti. Kolme, minnekäs mä menen? Jack! Ei nyt siellä ei ole sitä paskiaista. Mä menen muuta sinne. 1, 2, toi pitäisi evadata. Sneakki kakkonen. Oliko tää joku nightmare? Fysikalin. Eikä. Sneak 2-0, joo. Ei vittu onnistu. Pitäisikö saada tapettua nyt vihollisiin? Niin, varmaan pitäis. No niin pahoin! Mut kun mä yritin nyt... Jos mä nyt epäonnistun evadeissä tai tappelen sen kanssa, niin mulla movementin loppuu tänne. Mm. Ja nyt kun mulla evade epäonnistuu, niin mä saan turpiinkin silti. Mut eikö sulla näitä kulutaukkeleita niin hiljitä määrä? On mulla kolme tossa. No kyllä riittää. Tällä on researchi kans, mutta kun mä ajattelin, että sitä vois vähän säästää tota researchi. Niin. Kun siinä mielessä mä en haluaisi, että tää tyyppää joku näistä näin tänne jäppää. Paljon sitä lyö turpaa? No täysin. Paljon mulla on muuten willi kuulua. No jos mä tappelen sitä vastaan, niin aika varmasti joudun kanssa heittää. Otetaan dunkkuu nyt sieltä. Kaksi dunkkuu ja... 7 stamina. No, tai 6. Sitten onkin horror check. Eli will 3. Joo, -1, 2. No voi jumalauta. Mut 3 + 3 = 6. Yksi clue tokeni. 2 clue tokeni. No niin. Tokalla sitä onnistui. Ei siinä muuten mitään, mutta kun olisi joutunut hulluja huomioon. Mm. Sitten mä lyön sitä takaisin. Combat 2. Mitäs siellä oli? Physical resist. No voi voittaa magical weaponi. 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8. Noin. 8! Joo. No huhhuh! Noin kun menee kaikki.
ykkösiä kai. No ei, yksi kutonen. Ja yksi vitonen. Joo. Paljonko mitä sun? Kahdella. Just se, just se. Ihan jees. No se mitään, siitä sai... Silleen yhden... Monster Tokenin tosta noin. Monster Trophy. Trophy oikein. Millä on kaksi toughnessia. Sitten siihen jäikin se... Sen vuoro siihen. Jenny. Mä olet Jenny jäi tässä kämpiin sinne. Ostelevan kama. Nyt hän etsi massiin. Ai se jää vielä tänne. Joo joo. Kannatko paljon sun massiin? Niin. Kyllähän sillä aika hyvin on sitä massia. No ei täälläkään huonosti. Eli se jää sinne. Joo. Tää liikkuu ihan eteenpäin. Noin sitten Arkham Encounterit. Mandilla ei. Jacki ei, kun se on kadulla. Me tosiaan vittu tarvittais niitä taikoja. Mm-hmm. Pitäis päästä tuonne Magic Shoppiin. Ei oo hetkinen. Arpa syö omena. Syökö ihmiset omenoita? Ei tuu Jeesus käymään. Mitä siinä pitää? Ei kun tää näin nyt tota... Tuolla Ancient Tabletilla vois saada noita... Spelle. Oho. Joo. Tyk. Niin. Sitten se on ton encounter, elikkä... Nuori chai. Varmaan taas osta siellä kamaa. Mm-hmm. Osta. Onks kolme ollut? Kolme. Uka. Kaka. Koka. What do we have? Book of Juan. Tome. Movement. Exhaust and spend 2 movement points to make a lore. Minus 1 check. If you pass, draw 1 spell, lose 1 sanity, and put 1 stamina token from the bank on Book of Judane. Huh? And put 1 stamina token from the bank. Elikkä pankki on toi. Okay. Joo. Ja se pistää tän päälle. If there are 2 stamina tokens on it, discard Books of Juani. If you fail, nothing happens. Paska! No? En kerro vielä. Okei. Okay. Enchanted knife. Magical weapon. Plus 3 to combat checks. Scheisse! Combat checks. Combat checks. Ei ole panic sex. Okei. Okay. Powder of Imjangigranjana. Joku vastaava nimi. Okei. Okay. Magical weapon. Plus 1 to combat, 6. Plus 1 sanity and discard after use. 9 combat checkia. Ai 9? Joo. Tsiikan nyt, mut siitä menettää 1 sanity. Tästä tulee hirveä mörssimies. Nainen siis. Tai ote. Niin, tää on tää... Niin, tää on kerta käyttö. Joo. Mut hei, funtse. Heittää vähän holy wateria. Vähän tämmöstä näin. Ja sit pistää vielä 4 vitossille pistolle tälleen näin. Se on joku... 9 plus 6 plus 4 plus tää... Mutta et sä voi nyt yhtä aikaa. Ei niin, mutta vaikka ois siistii. Niin. Niin, tää on kaikkea. Mut vähän kun mä otan tää. $6. Ei tullu missään. Yes, sir. No niin. Sitten onkin... Otherworld Encounters. Ei oo. Kun Daryl Simmons on vuoro. Ja se on siellä Otherworldissa. Ehkä just niinku sanoo. Ei. Ei. Ensin Mandy. Punaista tai... No siitähän tuli saman tien. Pass luck minus 2 check to find some useful things among the bones. If so, draw 1 common item and 1 spell. Luck. 2. Ja miinus 2. Ei paha. Eikö... Käytäpä tuosta Clue Tokenin ja kokeilen ihan piruttain. Ei ole mitään vaikutusta. Tulee peen. Mitä se tuli?
Ei. Mut se common item ja spelli. Spelli, jos hyvä. Toisaalta mulla oli kyllä 5 clue tokenia, et sinne olisi saanut suljettu tai siilattu ton gatein. Mulla ei ole tässä aina. Fuck it. Pystyykö näitä muuta kuin näitä kortteja ottaa traidaa toistenkaan? Fuck it. No nyt mä käytän researchin siihen. Joo. Oh yeah. Käytänkö vielä viimeisen clue tokenin? Vai onko sitä tuhlattu tarpeeksi? En mä tiedä, muuta oli helppo yksi. Joo, ei oteta sitten. Sieltä... Tuliko kalliiksi? Tuli aika kalliiksi toi heitteleminen. Joo. Sitten toinen, eli keltaista tai sinistä. Siinä. Ja... Pass luck minus one check to discover kakhe. Cache of ancient papers containing valuable information about mythos. Gain one clue token for every success you wrote on your luck check. Suksiseksi. Paljon sulla oli luck? No kaks. Yhtä. Mut kato, kutonen. No. Ei mitään pahaakaan ei tapahtunut. No, pitää sitten nää mytosta. Tuonne. Voi on mytos. Toinen. Tuosta. Tollei. Woods. Arvaa mitä? Monster Search. Monta skeittiä meillä on? Niin monta munsua tulee. Voi elä, meillä on kuin hirveä kasa. Onks mun 5? Ei 4. Mitä niitä on? 1, 2, 3, 4. Onko 4 vai? Niin siinä yhdessä ei tullu geittiä. Ei, kyllä niin sanoo. Onks tämmöks... Häh? Eihän meillä kolme vuoroa vasta. Kolme mytosta. Ja sit siinä yhdessä kortissa tuli geitti. Eiks näin oo? Mulla on semmoinen muista kuin, että meillä olisi 5 geittiä ollut. Onneks ei ollut. Onneks ei ollut vielä. Joo, vähän monsu. Tää tämmönen outskin. Eikä 4. 4, 5. Eli 4 monta monsua siellä nyt on? Meillä on 5 monsua. 5. Ehkä 2 menee askelille. Ja. Mihin me pistetään? No jos ne geit... Monsulle. Eikö ne geitteihin ole perä? No mihin tulee? No geiteissä ne tulee ulos, mutta mihin vedetään ekaksi? No on ihan sama kuin molempi tuli. Sitten noin tyhjiä. Witch house. Witch house. Witch house? Lentävä paskiainen. Graveyardaa. Graveyardista kyllä tullaan ulos kohta. No niin, tulee joku ordissakin sieltä. Ei tullakaan, mutta graveyardista ulos. No niin. Onneksi se on kultista tullut. Onneksi sillä on vaan toughness 1. Sitten tosta noin 2 sinne outskirttiin. Ja sitten kun siellä on 4 täällä outskirtillä, niin sit tulee... Kun hetki, paljon se oli? 4. 4 on maksimi, sit kun 5 tulee, joo, niin ne lähtee vekeä ja tulee terror track. Terror track ja lisää. No niin, eli siinä oli se. Sitten monsujen liikkeet. Tää menee tästä ihan hyvin. Palloja? Oliko palloja? Ei. Outskirtin oli. Ei haittaa. Eikö joo? Eikö se olisi haittanut? Arvoin mitä? Neliöitä. Mustaa. Neliö. Punainen. Tuleeko siihen sun kaveriksi? Mitenköhän se oli, että niin... Tää ei varmaan tosta mä liiku eteenpäin, vaikka se liikkuisi normaalisti 2. Mä en tiedä. Meneekö ohi? Mun mielestä kyllä taitaa jää silloin tohon. Sääntö ei ollut taiko. Taiko. Mä sillä aika piirtäväs. Ei kattoo sääntöjä. Okei. Jos täällä nyt on nopeasti siitä. Mitä me piirtää? Piirtään lepakko. Batman. Kuule, miten Batman tuli? Hän on hirveä. No, silmä tossa no ja vihainen Batman.
huutas, että saatana näin, että mitä työt teet, sillä hampaat suussa ja kieli tulee ulos, ja kun se on tuolla vaan tuolla. No kieli tuossa, no, tuo vähän eri välinen tuo tausta. Oi, se korvat on siinä niin kivasti, noin. Sitten tota, siitä niin, tonne. No kyllä se on niin, että se pysähtyy se muussa. No, Batman. Jäällä. Oh. Joo, Monsu pysähtyy. Monsu pysähtyy siihen saman tien. Jes, mitä sitten? Niin, monstut liikkuu. Niin, no monstut liikkuu. Se, eli se pysähtyi siihen. Sitten dimsuja. Diamonds forever. Dimsu, mustaa. Mitä haastaa? Dimsu, mustaa. ei. Mutta ei kukaan. Have fun. Mulla on muutama monsu täällä odottamassa. Tapa kaikki. Sitten Historical Society. Onko herre? Sinne sellainen. Headline. All monsters in the uptown streets or locations are returned to the cup. Missä on? Ei käynyt säkä. Ei käynyt säkä. Uptown on tossa noin. Yes. Pers. Mä jo tuulettelin. Niin. Mä vähän kattelin, että... Tää ei käyny niin hyvät säkä. Or locations. Okay. Joo. Ja sielt lähtee se keltainen peke. What? Sielt Woodsest lähtee monsu peke. Miksi myös? All monsters in uptown streets or locations are returned to the cup. Niin, niin. Uptown tai joo, locations. Joo, ihan. Ehkä tänne hienoon. Kolmonen. Autokutti. Monster bagi. Autoja. Hirviä autoja. Noin. Sitten upkeepiin vähän. Massi. Give me some mass. Mä heitän. Kyllä, nyt lähti retaineri. Fuck. Saat silti rahat siitä. No onneksi on 12 dollaria. Tosta toi toinen. Ja retaineri tonne. Voi ääs. Nyt ei enää juhlita. Paitsi kyllä vähän meinasi mennä tonne Magic Shopiin ehkä. Nyt mä pääsen sinne jotenkin moottoripyörään. No sitten... Burp. Burp. Mitäs sitten? Oliko vielä säätöjä? Itse asiassa on. Mä tarvitsen liikkuu vaan yhden, niin mä pistän tolle sneakin kolmoseen. Toi on niinku pitää. Mites toi oli, kun tuot tulla ulos tuot Otherworldista tuonne gatein päälle? Niin oliko se saman tien, että sä pystyt yrittää sulkea? Se oli fightilla. Ei, se on Arkham Encounterilla pystyy sulkemaan sitä. Ja fightti tai lore. Mä pistän tota Daryl Simmons sinne vähän fightiin lisää. Ja tulee muuta vaan. Niin on, mitäs Mandilla on tää? Fightti kakkonen ja... Minnekäs se muuten hyppää takaisin? Plateau Play. Elikkä hyppää tonne noin. Ja miinus ykkönen. No tähän vetää kuule loreja kolmosia. No. Ja toi vielä tolla. Sitten jatketaan. Movementit. Jacki. Jack Bauer sankarimme on. Mulla on sneak 3. Yritän vaan sitä yhtä setsriikkaa. Miinus kolmonen.
se vähän on silleen, että joko mä tappelen kaikkia vastaan tai sniikkaan kaikkia vastaan. Ja kun mä en pysty sniikkaamaan tota vastaan. Mm. Sit nää muut on... 1, 2 ja 3. Toi vähän ikävä toi. -3. Tuo horror-checki. Ja kun toikin on nightmarish. Vittu tässä muuten käy huonosti. Se voi olla. Se voi olla. Mulla olisi yksi clue token, että periaatteessa pystyisi yrittää evadea ne kaikki. Mut silloinkin se on se yksi. Tämä näin. Oh. If you fail a combat check against Dimensional Shambler, you are lost in time and space. No niin. Sekin vielä, että jos mä en saa evadettua tälle, mä oon saman tien lost in space. Ihan jees. Tota. What to do? Kyllä se on pakko nyt tapella niitä vastaan. Toi on paha toi 3 taapelis. Onko mitään hullu aseita? Siis kyllähän mulla on toi Magic Weapon plus 6. No niin, ei sen täällä. Mut kun mulla on toi Will on 3. Niin siinä on se horror check. Ja kun tolla on vittu horror check -3. Oh yeah. No. Lähdetään tästä nyt vaikka liikkeelle. Lähdetään liikkeelle. Physical resistant nightmares 1, -1 horror checkki. Eikä 2 noppaa. No se onnistu. Sitten -1 ja elikkä mulla oli fight 6, sitten on 8. Viis, kuus, seitsemän, kahdeksan. Parempi tulla nyt ne ykkösiä kaikki. 2-5. Mut sun researchin kertoo? Mulla on researchi ja sit mulla on yksi blue token. Researchi. Kutonen. Ja vitonen. Elikkä... Kössähti. Se on mun... Noin. Seuraava. Se on oikeastaan pakko tuota yrittää. Ei kun hetkinen. Jos mä epäonnistun tossa noin nyt horror checkissä, mun pitää käyttää clue tokeni. Silloin mulla ei ole enää tohon mahdollisuuttakaan selvitä horror checkistä, jolloin mulla lähtee kaikki sanetit. Mut jos mä tohon noin taas combat check. Vittu, se pitää tätä vastaan eka kuitenkin tappaa. Hopka. Joo jees. Elikkä horror check. Clue token. Yhtä nappaa. Töks. Sinne lähti sanitit. Hullu ja se tuli hulluks. Tonne. Katsotaas mitenkäs tää oli. Paljon sitä menetti kamoja. Insane in Arkham, if investigator is ever reduced to 1, 0 sanity,
When in Arkham, the investigator is driven temporarily insane, he must immediately choose and discard half of his items and half of his cool tokens, rounded down, along with all retainers. The player then immediately moves to the investigator. Joo. Eli yksi sanity lisää. Ja puol. Se ei ole item. Eikä YKK-neen 5. Ja rounded down. Kaksi pois. Eli Sword of Glory mä ainakin jätän. Joo, no jees. No tää gatebox nyt on vähän sellainen, että pystyy tuot palaamaan mihin gateen tahansa. Ja sillä mä ei tähän kyllä lopputaistelus mitään. Sitten on tää Ancient Tablet, millä spend 3 movement points and discard Ancient Tablet, roll 2 die for every success, roll draw 1 spell. Ja jokaisesta failuresta 2 cool tokenia. Sen kanssa jätän. Sitten olisi Bullwhip ja Revolveri. Revolveri on plus 3 combat checkiä. Bullwhip on plus 1. Mutta siinä on taas se, että niin any phase exhaust to reroll one die after making combat check. Ei taisi. No, se on kivasti. Se ei nyt oikein mennyt niin kuin Strömsössä. Jätetään toi yksi klubokki, niin vastaan Eastside. Mikä toi East on? Eastside, Westside. No. Sit se onkin... Jenny Barnes. Jennyn movementit. Mihin se liikkuu? Kolme, liikkuu kolme, kolme. Jaa. Yks, kaksi. Oh fuck. Hetkinen. 1, 2, 3, 4. Yksi, kaksi. Mutta pitäisikö mennä? Enkö saa tämän poliisilaitoksen? älä. Jos menisin tuonne dineriin. 1, 2. Ja ne sietsit meistä on tota... GTP. Oi tänne voi. Joo, mun pitää käyttää toi Map of Arkham. Exhaust to get one extra movement point. Joo, mitä se 1, 2, 3, 4? Joo. Ja dineri. No. Dinner. Sitten se sun... Darolli. Se on siellä Otterworldissa. Tuolla, niin silloin se liikkuu se, että... Jugutti. Jugutist. Eiks... Niin kun se oli vissiin tossa Graveyard. Ei, toivottavasti se oli. Hirveä zombi se. Siinä niin. Ja eikö se ollut... Että nyt kun siellä on monsu, niin sun pitää sitä joko väistää tai tapella se. Joo. Plus yksi väistämiseen ja... Miinus yksi tappelimiseen. Voi ääs. No fight 4 ja 3 noppa. Saisko se tapettua? Paljon siellä oli horrori? Horror check miinus yksi. Voi ääs. Voi sulla on Will. 2. Sitten menee kyllä vain yksi. Aivan. Eikö sulla ole mitään aseita sillä? No ei. Ei. Pitäis olla mikään kaos. Tässä tonne muuten tollanen merkki vielä, että se on tutkittu paikka. Pitäisikö sitten yrittää tutkaa turpaa? Ihan kuin vaan. Yritetään tutkaa turpaa. No ei, horror check ensin. Yhtä nuppaa. Hullui voin en nähä. Yksi sanity.
Give me two. Hei, saat kaksi yhden tilan. Joo. Hyvä diili. Mm-hmm. Mitäs sit? Sitten tuikkaa sitä turpaa. Miinus yksi. Kolme loppa. Huh. Ja se oli tahdis yksi. Huh. Tusahti sinne. Se tusahti sinne. Noin. Sitten Mandy. Lötue. Kaksi ton. Noin, siinä oli movementit. Sitten Arkham Encounterit. Jacki. Ei mitään, kun se on tuolla. Eikö se ole muuten delayed vielä kaiken lisäksi? Ei, se on seuraava vuoro on norma. Sitten Jenny Barnes. Jenny. Se on siellä Jenny. Dinerissa. Eikä se olisi tollanen. Velma's Diners. Velma's Diner. Velma comments on how skinny you look and gives you a sandwich on the house. You may search a common item deck for food, card and take. Food. Kai siellä on joku ruokakortti. Voisi ottaa ton Tomikani. Suklaa Tomikani. Mitä helvettiin? Weaponii. Cross. Poltetaan se. London. X. Tome. Fysikaali. Mitä elämää? Sikareita. Viski. Onks viski safka? En mä tiedä. Lukeeks sinne food? Ei, siinä lukee vaan viski. Dynamite. Siinä on food. Reduces one stamina loss. Oh yeah. Onko se enemmän puoli? Katsotaanko se parempi? Ei, ne on samaa vaan kaikki. Nyt on kaikki katsottu. No ja sitten se olisi... Se on Darylin. Daryl, se on siellä Katen päällä. Joo, se yrittää varmaan sulkea sitä Katen. Mikä toi oli? Miinus kaksi mihin? Fightiin. Fightiin tai Lore. No varmaan fightiin, kun mä Lore kakkona. Nyt ollaankin 5 vuotta taas tohon ylpää. Miten se Elder sen? No mä mietin, pitäisikö se käyttää nyt vai ensi vuonna. Niin, no. Sitten lähtee yksi toinen duomikin pois tuota. Niin. Pitäis käyttää tässä vaiheessa? Yhden vuosi, kun vielä on sanity ja noita, mitä se tarvitsee. Mitä se tarvitsee? Yksi stamina ja yksi sanity. Ei tarvitse skill check or spend any clue tokens to seal the gate. In addition, remove a doom token from the ancient one's doom track. Joo. Mut pitääkö se close-saa kuitenkin ensin? When sealing gate, lose one stamina and one sanity. Niin, eli se kuitenkin pitää... Niin! Close-sata aika. Eli pitää saada se ensin close-sattua ja sitten siilattua sen jälkeen. Niin, joo. Se olisi muuten... Tarvitsis 5 noita clue tokenit, se on siilattu. Noissa tarvii vaan noita, joo. Joo, katsotaan. No jes. Se onnistu. Siilataan se. Eli toi tulee sulle. No, tulee sulle. Nää menee tonne. Pip. Silleen paljon tapella sillä järjellä. Pitäis varmaan mennä sairaan. Tuotta näyttää yks. Blip. Noin. Ja sitten onkin Mandyn vuoro. Eiks oo? Joo. Paljon siellä on gateissa häpää? Siellä on hässi ykkönen. Yks hässi. Miinus ykkönen. Joo. Ja mulla oli Lore 3, eli 2. Kyllä ne nyt onnistuu sitten. Gate mulle toi tonne. Eipä oo tokeneita. Sitten olisi Atelier, ei
Niin, Otherworldit, mutta ei ole se ketään, eli sitten mennään taas mytokseen. Mitäs pitkä pätkä meillä on se? 35 minuuttia. Pistetään episode purkkiin. Käännetäänkö me mytos tosta vielä? Joo, vetetään mytosia. Eikä tonne vielä. Yksi. Tänne muuten tulee kiire. No jaa. Pitäisikö velmaa mennessä? Pitäisikö se nyt jenkin? Kun ei ole niitä spellejä. Ai niin. Niin mun piti mennä tautta. Black Cave. No mennään. Yes! Siellä on se on siilattu. Mm-hmm. Kannatti käyttää Elder Scrolls. Kannatti käyttää. Elikkä ei tuu monsuja, ei mitään. Mut sitten kuut liikkuu mustalla. Jossa oli kuu? Siellä, tuolla oli kuu, mut kun se heitettiin takas kuppiin. Ei oo hetken. Takaspäin vähän. Mikä tossa oli sulla? Zombi. Ei kun se merkki siinä. Ympyrä. Kaikki ympyrät kuppi. Kuppi. Kupitetaan. Ei oo ympyrät. Perkele. Ja mulla oli täällä dimsu. Kaikki dimsut kuppi. Yks on. Dimsu. Mites nää kun nää on tää? Ne pysyy siellä. Eli aina kun portti siilautuu, niin lähtee ne sen merkin monsut takas kuppiin. Nyt hyvä oli nyt kun muistin. Ei ollut, ja oliks hän plussia? Tossa on plussa, eikä plussa valkoisella. Se on myös meni vähän päin. Tonne noin. Ei tainnu muita olla. Onko se pistänyt pois toi? Clue appears at Hibbs Roadhouse. Ja tuli environment. Sneak checks in Arkham are made at -1 penalty. Nonni. Ja will checks in Arkham are made at +1 bonus. Nonni. If the Haunter in Darkness is in play, return it to the into the cup. If Haunter in the Darkness enters play, return it to the cup and draw a different monster. Like a Haunter in the Darkness. Eihän meillä sellaista täällä ole. Ei tuu mieleen. Pistetään toi sitten vaikka tohon noin muistuttamaan. Noista. Ja siinä oli se mytosvaihe. Ja taas alkaa uusi vuonna. Ei mut kun over and out ja pistää klippiä purkkiin ja kiinni menee in itiin. Mitä? Joo. Nähdään ensi vuonna ja näin. Näin. Moro.